Toista perässäni. Hakuna Matata. Mitä? Hakuna Matata. Se on ei huolia. Hakuna Matata. Sana ihana on. Hakuna Matata. Kertoo kohtalon. Ei huolen häivää. Päivä on huoleton. Filosofia. Hakuna Matata? Ja se on matto. Mikä on motto? Niin kuin otto, mutta ei sinne päinkään. Kuules, Kiri, nämä sanat ratkaisee kaikki sun ongelmat. Jos niin. Kato nyt tuota Pumbaakin. Kun hän oli aivan pien. Kun mä olin aivan pien. Ihan kiva. Thanks. Hän huomasi omaavansa sen aromin, joka löyhkäten silti koko savannin. Sinä siellä on, vaikka haisenkin. Ja sisen, ollut siunattu ystäviin. Ja voi häpeä! Voi häpeä! Tästä en elämä! Oli hirveä! Ei ole vierasta! Ja mitä sä teet? Tekee mieleni! Hei, Pumba, ei yleisön edessä. Oh, sorry. Hakuna Matata, sana ihana on. Hakuna Matata, kertoo kohtalon. Ei huolen häivää, päivä on huoleton. Anna palaskini! Filosofia, näin on se vaan. Hakuna Matata. Tervetuloa poikamies boksiimme. Asutte täällä? Asutaan missä huvittaa. Jep, kotini on haisunimme. Se on upea. On nälkä. Voisin syödä vaikka kokonaisen zebran. Aha, just nyt ei oo zebraa. Entäs antloppi? Nää. Norsu? Nope. Kuuleskiri, jos oot jengissä, niin syöt kuin mekin. Hei, tässähän on hyvä paikka tokata vähän ötököitä pötsiin. Juu, mitä se on? Ötököitä, miltäs näyttää? Yyy, iäk! Tää on ihan kuin kanaa. Limasta, mutta maukasta! Tää on harvinainen herkku. Pikanttia. Aika kiva sivumaku. Kokeile, on hyvä! Mä sanon sulle, tää on elämä. Ei sääntöjä, ei vastuuta. Yksi kerma sellainen. Ja mikä parasta? Ei huolia, noskidi! No mikä ette? Hakuna Matata. Limasta, mutta maukasta. Sitähän se!